Maatilan parhaat. Mitä helvettiä? Ja naiset säikytin ja grondilasin vielä jonkun syliin häikytin. Mä olin häirikkö, mä olin häirikkö. Häirisänkee tunkee käyttäytyy. Häirissä juhlitaan myös aina näin. Häiriskäytöksellä kertaa kaiken huomioon. Ja siitä kovan ryppymaineen saanut Suomi on. Kissan paska maistui aamuin suussa. Silloin alkoi aate itää umpiluussa. Oishan sitä elää varmaan syksumminkin. Ja kavereiden kanssa ottaa tyylikkäästi rinkin. Remusin ja rahaa. Paukut vielä saa kippasin. Ota vittu siinä ite jää. Olin häirikkö.